Moi Ville. Moi. Aa. Uusi vaihto. Vaihto, joo. Eilen loppu yllättäen, ei loppunut akku, vaan lopputila muistikortilta. Oli liikaa vähän ajovideoita. Joo, jos sä otat yli 8 tunnin niin kuin verran ajokuvaa, niin kyllä se varmaan vähän syö sitä muistikorttia. No 3 kameralla on sitä vähän enemmän kuin 8 tuntia, ehkä kaikkiaan. Kiva, kiva tulee olemaan leikata, mutta minkäs siinä, eventti on ohi. Ollaan täällä Arvidsjaurin kansainvälisellä lentoasemalla. Täällä on helvetisti saksalaisia. Joo, kaikki on täällä ajamassa autoa ilmeisesti. Mm. Täällä voisi olla niin kuin Panzerkampfwagenien testirata kanssa, että se olisi aika komeeta, siinä olisi kiva mennä seuraamaan. Ehkäpä. Joo, mutta eilen yritettiin vähän keskustella niistä peleistä, mitä oli, ja saatiin Get Even käsiteltyäkin ihan kunnolla, ja sitten Little Nightmaresin kanssa jäi pikkusen kesken. Joo. Joo, ollaan tässä niin kahvittelemassa ja sämpylää syömässä, niin vähän se pulpututtaa. Mutta joo, Little Nightmares. Se oli kerrassaan viehättävä peli. Viehättävä ja omaleimainen. Et kyllä niinku siitä huomaa, että et Tarsier Studio, joka on siis ruotsalainen, on ollut aika paljonkin tekemisissä niinku Media Molecule ja Sonyn kanssa niinku Little Big Planetin suhteen. Et kyllä siinä on ihan selkeästi samanlaisia viboja ohjausmekaniikassa ja tunnelmassakin. Paljon vaan vinksahtaneempi ehkä tietyllä tavalla. Hyvin paljon vinksahtaneempi. Siis kuvakulma ja fysiikka, tietynlainen fysiikkapohjaisuus, mitä siellä kaikki on. Se on vähän tuttua Little Big Planetin olemuksesta, mutta kuitenkin tehty ihan omalaatuinen erilainen peli. Että nyt ei mennä Sackboylla, ei mennä millään. Mennään söpöllä aika neutraalilla, lähes sukupuolettomalla olennolla, josta ei kyllä näe yhtään mitään muuta kuin sillä keltainen sadetakki päällä. Mm. Pienet jalat vaan läpyttää lautalattiolla, kun se menee siellä ja yrittää selviytyä. Joo, ei tosiaan niin kuin puhtaasti mikään tasoloikka tai mitään tämmöinen, vaan omaleimainen siinä mielessä, että on vähän genrejen megamiksi myös tietyllä tavalla, niin kuin Get Even oli, että on vähän hiiviskelyä, on pulmanratkontaa, on sitä kiipeilyä jonkun verran. Mutta se, mikä tästä niinku puuttuu, on just se Little Big Planetin hieman kömpelyys, mikä siitä, vaikka samanlainen niinku fysiikkapohjaiselta se, niinku se liikkuminen tuntuukin. No, mutta aika pitkälti saatu kaikki niinku semmoiset palaset kohdalle, että tunnelma on korkealla ja pelimekaniikka ei onneksi tule niinku tielle tai esteeksi siinä. Että. Joo, kaikki toimii todella hyvin ja ennen kaikkea juuri kysehän on kauhupelistä. Että mennään tällaisissa kummallisissa, kauhistuttavissa olosuhteissa, selittämättömässä paikassa. En tiedä, miten pelin alussa selitetään vai selitetäänkö millään tavalla. Mm. Ollaan painajaismaisessa ympäristössä, missä on kaikki valtavaa, groteskia, vääristynyttä, jollain tavalla tuttua, mutta kuitenkin vierasta ja vähän ällöttävää. Vähän semmoinen lapsenomaisia pieniä painajaisia. Mm. Tosiaan niin kuin just miettii sitä, että siellä on semmoinen, mikä nyt on talonmies, jolla on superpitkät kädet, joka ulottuu kaikkialle, niin kuin, että vähän niin kuin vääristynyttä ja venyvää. Ja tälleen näin, niin kyllä niin semmoisia, niin mitä muistaa itsekin lapsena, niin kuin, että jotkut asiat tuntuu niin liioteltulta. Mm. Niitä on ihan hyvin niin kuin opittu hyödyntämään tässä pelissä, mutta ei se mun mielestä niin kuin sinänsä oikeastaan, mitä nyt pelattiin sitä joku tunti, ei se varsinaisesti kauhulta mun mielestä. Ehkä semmoinen vähän ahistava fiilis välillä, mutta ei oikeastaan mikään kauhua. Ei kauhua, mutta pelottava, ahistava, jännittävä. Jännittävä peli kyllä. Ja ennen kaikkea hyvin omaperäinen kokemus se, kun me mennään siellä groteskeissa jättiympäristöissä ja kiipeillään kirjahyllylle laatikoita pitkin. Katsellaan kaikessa rauhassa paikkoja. Mm. Mietitään, mitenkä eri kentistä päästään eteenpäin, miten eri ruudut yhdistyy laajemmiksi kentiksi, josta sitten aina mennään seuraavaan taskiin. Ehkä voidaan palata takaisinkin päin, jos haluaa. Mm, ehkä pulmat niin kun levittäytyy useampaan niin kun alueeseenkin tietyissä tilanteissa. Aika hyvin rauhassa saa mennä, että hyvin harvoin on mitään sitä paniikkikohtaista timerin tikitystä, vaan voi ihan rauhassa katsella ja kokeilla ja testailla. Ainoastaan tässä, mitä nyt pelattiin, niin vain kerran oli sellainen
kohtaus, missä oli oikeasti helvetinmoinen kiire. Ja joo. Sitä saikin sitten muutaman kerran yrittää ennen kuin siellä viimeisessä paikassa keksi, että miten siellä kannattaa toimia. Joo. Ja ihan hyvät niin kuin, tommoset, niin kuin, jonkun verran yrityserehdysmeininkiä kyllä, että mikä ei niin kuin, aina niin kuin itse niin kuin, jaksa viehättää, mutta toisaalta kun kyseessä on myös pulmapeli, se tavallaan sitten, jos tulee joku vähän epäreilulta tuntuva kohta, niin ei ole kovin pitkä harppaus taaksepäin ja sitten tietää jo aika hyvin, miten, kun sä oot jo kerran mennyt, niin aika hyvin pääsee sitten samaan pisteeseen. Joo, pystyy nopeasti etenemään sen aiempien pulmien läpi, että pääsee siihen äskeiseen kohtaan ja sitten ehkä voi katsoa rauhassa, että miten äsken tuo juttu ei toiminut, tämä ei toiminut, no mikä tässä nyt voi toimia. Että kyllä ne ongelmat on tähän mennessä olleet varsin selkeitä ja loogisia ja ratkaistavissa. Ja myös se jännittävä pelko kutina vähän, että se talkkarikin on ne kummallinen ällöttävä otus, lyhyet lyttäjalat, ei näe paljon mitään, valtavat kädet, joilla se tunnustelee paikkoja ja liian hyvät korvat. Tämä äänimaailma oli myös isossa osassa. Musiikki, taustamusiikki, miten painostavaa ja tunnelmallista se oli. Äänet, mitä itse päästää siellä, kun se pieni hahmo menee, pikku avojalat läpsyttelee lautoja pitkin ja välillä laudat narahtelee, välillä kuuluu joku ääni hipasee jotain, joka päästää ääntä. Jos se talkkari tai muu örkki on siellä lähellä, niin ne kuulee ja reagoivat siihen. Ja niitä voi tietysti yrittää hämätäkin. Joo, kyllä kaikenlaista pientä, mihin voi tarttua ja vähän heitellä ympäriinsä. Ja myös aika paljon niin kuin, myös niin kuin kaikkea, mitä niin kuin pelillisesti ei tarvitse niin kuin tarttua, mutta voi vaan huvipuoksi. Että vähän niin kuin keventämässä tunnelmaakin sitten, jos ahdistus pääsee suurimmilleen, niin jotain, mitä vähän saa niin kuin ajatuksia purettua. Ja se oli kyllä todella miellyttävä peli, että olin silloin jo heti eka kertaa, kun siitä luki ja kuuli ja näki, niin tykkäsin ajatuksesta ja yrittää lähteä kohta, että lapsuuden painajaisia. Kysyin devaajilta, no minkälaista porukkaa teillä nyt siellä on, millaisia painajaisia te olette nähneet, kun te olette voineet peli tehdä niiden ympärillä, sitä sä et halua tietää. Kyllähän näitä. Mutta ihan mielenkiintoinen, niin kuin vähän erilainen. Kyllä niin kuin odottaa, että pääsee niin kuin pelaamaan koko versioon, mikä ei nyt ole kovin kaukana loppupeleissä. Ei ole, että painajainen alkaa muutaman kuukauden päästä. Joo. Ja mielenkiintoinen painajainen se onkin. Ja niinhän on sitten vähän tämä toinenkin. Ei nyt ehkä niin painajainen, mutta selviytyminen. Selviytyminen. Joo, Impact Winter. Se on aina asteroidi on tullut ja vähän possauttanut maailmaa ja on tullut ikitalvi ja lunta sataa niin saatanasti ja on kylmä ja pakkanen ja muutamat ihmiset ovat siellä täällä kuitenkin selviytyneet. Joo, ehkä ne vuoden aikana, ne, mikä siitä on ollut, niin on ollut kaikki ne ärsyttävät nipottajat on lähtenyt menemään sitten sieltä, että vaan ne todelliset selviytyjät siellä sinnittelevät ja yrittävät olla kuolematta nälkään ihan tässä kohta. Paljonhan sitä ei enää mitään viljellä, mutta ehkä saa jonkun elukan jostain kiinni. Kaloillahan menee hyvästi, ehkä pääsee kalastamaankin. Meissä pitää olla turvapaikka, ruokaa, lämpöä, vettä, hyvät olosuhteet. Ja näillä elementeillä Impact Winter sitten lähteekin pelaamaan. Että on 5 selviytyjää, jotka ovat kasaantuneet vanhaan kirkkoon, lumen alle hautautuneeseen kirkkoon, missä niillä on suurin piirtein jonkunlaiset semilämpimät, mukavat olot. Ruokakin riittää muutamaksi päiväksi. Ja siitä sitten pitää lähteä ruokkimaan, pitämään ylläpitämään niin kuin elintarpeita ja mukavuutta ennen kuin lähtee niin kuin isompiin haasteisiin etsimään. Pelastus on 30 päivän tienoilla todennäköisesti luvassa, että radiomystinen radiosignaali siellä semmoista vähän povailee, joten ei hirveästi pääse liikkumaankaan niin kuin noutopisteen niin kuin pois, että varmasti sitten saa sitten pelastuksen ja tekemällä kaikkea juttua, niin signaali vahvistuu ja aikamittari upenee koko ajan ja et, ihan mielenkiintoinen konsepti siinä mielessä, että kaikki mitä sä teet ja mitä sä
ettei vaikuttaa myös siihen sun läpipeluaikaan niin kuin myös muutenkin kuin konkreettisesti. Ja totta kai yritetään pitää. Me ollaan jo. Joo, varmaan ne muut skandinaavit. Joo, niin. Tosiaan pelillä itsellä on aika mielenkiintoinen historia, että sitä pieni tiimi, mikä tekee, yritti saada Kickstarterilla rahaa, ei saanut. Steamissä meni Greenlight läpi 3 päivässä, sen jälkeen Bandai Namco nappasi kiinni ja diglasivat julkaisusopimuksen. Joo, aika siinä mielessä 5 hengen tiimi. Ja kuitenkin aika vahva visio siinä on, että tietysti kun on vielä tässä vaiheessa kehitystä, niin tutkailee mitä kaikkea niin kuin pelaajat tässä mekin tehtiin, että onko kaikki niin kuin täysin selvää ja ehkä nyt vähän niin kuin tunnin demoa varten niin kuin on nopeutettukin tiettyjä asioita, mitkä sitten ei ole lopullisessa pelissä, että saa se mahdollisimman niin kuin aidon kokemuksen, niin, mutta kyllä tunti on ihan liian lyhyt aika mun mielestä pelata tällaista peliä, että itsellä ainakin oli se, että ne perustarpeet niin kuin sai jäädä, kun tiesi, että no, ei nehi kuolema tunnin aikana kuitenkaan ne kaverit siellä että lähdetään mieluummin katsomaan jotain tehtävää. Ja tosiaan pelin perusmekaniikkahan on se, että sulla on se selviytyjäryhmä siellä tukikohdassa. Niille voi antaa jonkinlaisia taskeja, kraftaustaskeja, että rakennapa sinä nyt vaikka tuoli tai sinä tee parempi teltta. Ja sitten siellä on semmoinen ruokamummo, joka osaa tehdä raaka-aineista parempaa evästä. 4 hyvin erilaista hahmoa. Ja itse sitten kuljetaan ympäristössä, tutkitaan sitä The Voidia, helvetin kaamea lumierämaata, mikä siellä ympäristössä odottaa. Yritetään löytää sieltä paikkoja, resursseja, hautautuneita taloja. Tuolla näkyy palaa tietä kinnosten alla, siellä on pari autoa käydessä hautamassa. Hei, siellä on akku ja vähän parapolttoainetankki, näillä voi olla käyttöä. Sinänsä tämmöistä selviytymispelin perusjuttu, että kerätään raaka-aineita ja kraftataan niistä, mutta kraftaaminen annetaan nyt muiden tehtäväksi. Joo, itse vaan niin kuin hakee resursseja aika pitkälti. Että... Ja tehdään siinä sivussa erilaisia sivutehtäviä. Joo, täysin niin kuin... Valinnaisia sivutehtäviä. Valinnaisia sivutehtäviä, täysin niin kuin satunnaisia. Ei ole niitä mitenkään niin kuin ennakkoon suunniteltuja, että se tulee sitten aina vähän niin kuin dynaamisen maailman niin kuin ja sääolosuhteiden mukaisesti sitten aina sinne, että milloin mitäkin. Ja siinä pääsee sopivasti miettimään, että lähdenkö minä tekemään tätä sivutehtävää ja etsimään tolle tundra-eskimolle jotain luunpalasia vai yritänkö mä nyt tehdä tätä omaa jobia tämän oman porukan eteen. Et valintoja. Pelissä on 4 erilaista tarinakaarta tai tarinaa kerrotaan enemmänkin toimintojen ja sivudialogin kanssa. Itse ei puhuta niinkään paljon. Pelikokemus rakentuu sen perusteella, minkä 4 hahmosta valitsee siksi pää tarinakaarekseen ja siitä sitten erilaisten asioiden ja tavoitteiden ja tekemisten kautta muuttuu. Että se yksi jäbä oli semmoinen metsästäjä selviytyjä, että jos sen ottaa, niin sitten saa parempia neuvoja metsästyshommiin, ulkona seikkailemiseen, ulkona lumihelvetissä selviytymiseen, enemmän tällainen kunnon survival adventure. Joku tyyppi oli enemmänkin tekniikka, että se asiat, mitä sen kanssa tekee, sen auttaa sitä, niin pelastus nopeutuu. Signaali vahvistuu. Signaali vahvistuu ja niin edelleen. Että ne 4 erilaista, periaatteessa 4 erilaista pelikokemusta, ja jos pelaa, pelimaailma on kuitenkin niin laaja, ja siellä on niin paljon tehtävää ja niin paljon sivutehtäviä, että vaikka pelaisi samallakin hahmolla useamman pelin, niin ne todennäköisesti on ainakin jollain tavalla erilaisia. Riippuen, mihinkä suuntaan maailmaa lähtee, sieltä sitten löytyy erilaisia resursseja, erilaisia paikkoja. Hyvin miellyttävän oloinen peli kyllä, että hyviä ideoita, nätti, visuaalisilta, audiovisuaalisilta arvoiltaan semmoinen omaperäinen. Semmoinen sopivan vähän sarjakuvamainenkin ehkä. Diapokuvakulmasta mennään yläviistosta, katsellaan maailmaa. Iso ulkomaailma, josta tosiaan sitten niitä instansseja minnekä mennään, kun löytää taloja.
avoimessa maailmassa lokaatiota, minne pääsee menemään. Ja sitten kun tarpeeksi pitkälle pelaa, niin ilmeisesti avautuu lisää alueita, minne voi mennä tutkimaan. Joo. Lähtee teltan kanssa, teltan ja ruokavarojen kanssa seikkailemaan. Ja ehkä jos olisi vaikka jonkun pyssynkin löytänyt, että voi puolustautua susia vastaan. Ihan seikkailupeli, roolipeli aineksella ei tähän mennessä näkynyt toimintaa eikä räiskintää. Ilmeisesti jotain sellaistakin saattaa olla. No, pikkuräiskintää. Pikkuräiskintää sitten, kun saa varmasti sitä aseistusta metsästykseen ja niin poispäin. Niin, mutta se nyt tosiaan jäi vähän vähemmälle, ettei niin hirveän pitkälle siitä kirkosta päässyt harhailemaan eteenpäin tunnin sisällä, kun siinä kuitenkin oli myös tutoriaalit ja vastaavat. Mutta silleen ihan semi-mukavaa mikromanagerointia siinä taustalla myös, että ei tunnu niinku mitenkään ylitse niinku vuotavan, niinku, että tuntuu, että pitäisi koko ajan olla tekemässä jotain et tiimin hyväksi, että se voi automatisoida aika paljon, mitä ne sitten puuhastelee, sillä laittaa niille ruuat niinku, ja tämmöiset kondikseja, jos tietää, että on vähän isompi reissu edessä, niin niin voisit keskittyä siihen omaan touhuunkin ihan sopivissa määrin, mutta sitten taas jos haluaa, niin kyllä tietysti voi panostaa enemmänkin sitten siihen tiimin ylläpitoon. Ja nämä niin sivuhahmot poispäin. Kuitenkin on sitten ihan perinteisiä sivuhahmoja, että niillä on ne omat juttusa ja omat kränänsä ja sitten, että jaksaako minua kiinnostaa nyt se, että siellä kaksi tyyppiä riitelee keskenään vai... Se jää nähtäväksi. Joo, ja tietysti nekin voi vaikka sairastua, niillä voi olla jotain muita tarpeita, mitä pitää sitten yrittää tyydyttää. Ja onhan se nyt ihan kiva, jos kaikki pysyy hengissä. Niin, hankalammaksi se menee, mitä enemmän ihmisiä kuolee ja mitä pidemmälle se pelastus pitkittyy. Mutta ruokavarat kestää pidempään. Mä sain alkuvaiheessa semmoisen pienen This War of Mine -fläsärin siitä, että tässäkin nyt ollaan vastuussa muista ja yritetään pysytellä hengissä ja kerätä resursseja, mutta tämä ei ole ollenkaan niin toivoton. Aika, itse asiassa aika pirtsakka meininki loppupeleissä, että ei ole semmoista, niin kuin, että oh no, maailma on kuollut ja zombit kävelee maailmassa, vaan ihan tämmöistä niin kuin optimismia vaikeissa tilanteissa. Niin kuin, Pelastus on kulman takana, kun siihen vaan kestetään. Kyllä. Ja kuten sanoit heti alkuun, että nämä kaikkein kyvyttömimmät valittajat, ne on kuolleet jo pois. Että siellä on nyt nämä tyypit, jotka on vuoden ajan selvinneet tässä asteroidijääkausikatastrofissa. Ihan kiinnostava peli kyllä. Kyllä niin kuin paljon hyviä ideoita, mielenkiintoista nähdä, että miten se sitten, kun pääsee oikeasti ajan kanssa niin kuin pelaamaan sitä, että mihin suuntaan se lähtee niin kuin myös tehtäviensä osalta ja miten paljon sitten hahmojen kehittyminen vaikuttaa myös sitten kokemukseen ja kaikkien sitten tarpeiden parantamisessa, niin kuin, että kuinka syvälliseksi se menee. Itse otin niin kuin sen tekniikkosuuntauksen, joka niin kuin periaatteessa keskittyy parantamaan niitä sun elinolotiloja siellä, osaa rakentaa kaikenlaista, niin siinä tulee vähän semmoinen viba, että okei, että täällä joku voi laittaa näitä nyrkkeilysäkkejä ja tällaisia, voi pistää sinne, että jengi viihtyy siellä paremmin. Ja siinä mielessä myös ihan kiva nähdä, että miten syvälliseksi se menee niin kuin sitten loppupeleissä. Joo. Että sellainen on Impact Winter-peli, joka on hyvin positiivinen synkiä peli. Ja mekin selvittiin tästä Impact Winterin selviytymishaasteesta, joka oli ihan IRL-haaste. Kyllä. Siitä ehkä ei spoilata sitä nyt ihan täysin, mutta hei, me selviydyttiin. Elossa vielä toistaiseksi ollaan. Että tämmöinen reissu. 5. päivää tien päällä. Nyt menossa takaisin kotiin. On tää nyt vähän poikkeuksellinen keikka ollut. Joo, ei ne tällaisia ole pitkään aikaa ollut. Niin kun, että mä oon joskus silloin, kun aloitellut niin kuin toimittajana, niin ehkä silloin on ollut pari tämän tyylistä. Niin kuin. Mut ei ole todellakaan se perinteinen aamulla paikan päällä ja illalla yhä myöhään kotiin. Et siinä mielessä ihan virkistävää, että vähän panostettu ja tuodaan esiin vähän tämmöisiä erilaisia pelejä, mikä on mun mielestä niin kuin hyvä niin kuin näinä päivinä. Et kaikki AAA-pelit alkaa olemaan vähän niin kuin edelleen hyviä, mutta niin kuin, kyllä ne niin kuin huomaa, että on samasta muotista tehty. Niin siinä mielessä tosi hienoa, että annetaan niin kuin erilaisille näkemyksille ja kokemuksille
sen verran niin kuin huomioon kuin ne ansaitsee. Todellakin se, että kaikki pelit, mitä tällä reissulla on nähty, niin Project Cars, Impact Winter, Get Even ja Little Nightmares, kaikki on vähän erilaisia, tai osa paljonkin erilaisia pelejä, vähän omista muoteistaan tehtyjä. Cars on tietysti se on eniten se AAA-perinteinen ajosimulaatio, mutta siinäkin on sitten sitä omaa fiilistä, omaa tiettyä pelaajien ehdoilla tekemistä, hyvän autopelin fiilistä ja tietysti jäärata-ajoa. Niin, sitäkin. mikä on edelleenkin oikeassa elämässä helpompaa kuin pelissä. No se on, koska simulaatio on aina hankala. Joo. Ja reissun muita käteen jääneitä antimia tai pikemminkin vatsalaukkuun jääneitä antimia. Helvetisti poroa joka päivä. Aamulankkaa. Et melko erilaista. Että nyt sitten takas kotiin ja omaan sänkyyn ja sitten voi nukkua taas sille. Viikonlopun yli ja maanantaina hommiin. Niin, että tämmöistä tällä kertaa. Kiitoksia teille. Nähdään näiden varsinaisten juttujen parissa sitten, että katselkaa sieltä mitä... No kyllähän te nyt tässä kuulitte mitä me ollaan mieltä, mutta me nyt vielä kirjoitetaan niistä lisääkin tässä. Ja tilatkaa pelaaja, tilatkaa scrolli. Näinpä. Niin. Et ensi kertaa. Seuraava reissu.